Ja valmiina lähtö. Sinne ei kyllä näe mitään. Eikö tuonne takaikkunat on tuumminen tuonne? Onpa tarkka lähettäjä, siirti varpaata 2 senttiä taas. Ja näin piippaa lähtölaukaus ja siellä pari numero 14 lähtee kärkeen, eli saksalainen pariskunta, jotka häämattolla painelivat ensimmäisenä yksissä tuumin. Näin se pitää aviopari toimiakin, mitäpä siinäkin isämpä, ei muuta kuin altaa sen ja veneen varraan. Ja aivan yhtä aikaa tulee 14 ja 15 ja sitten australialaisen viereen, noin, tulee Valtti Lujille. Kyllä Jennifer Reason kumminkin ykkösottaa muutaman metrin keulaa tuossa ja Rajana Davy kakkosena heti hiipii tuolla perässä takaisin tälle kertaa äärettävän hienoa vauhtia. Tullaan siihen tuolle välisuoralle suoraan suoraan lähdetään ensimmäistä kuivaa estettä. Siinä on hyvä kuivailla vaatteita, ei kannata pitkään jäädä missä meidän yksi parissa, ja se nousi. Lidia Syrikku! Kuiva esteellä! Aporea! Ja aivan loistavasti Saksan pariskunta on painelee tuosta yli. Ja australialaiset tulevat huomattavasti paremmin kuin eilisessä sprintissä. Ja on pitkän matkan painijoita aivan selvästi. Täällä nimittäin tullaan onnistuksen rahollisiin, kun lähestytään maali suoraan viimeisen kuivaamisen, että täällä on mitään korjaa vähän. Täällä on klassinen asento menossa, sitä otetaan rauhallisesti. Hyvä, tää se menee. Tulee number 14, 14, Jennifer ja Michelle, ekan maali saa hieno oli Reny, mutta ei mättäkö syli ja pari. 1.20 oli matka, kaatu tuohon, mutta ei mitään, tää 15. Rajana David kakkosena tulee maalipiirte, ei yksitystä on tuolla. Jaha, kasvoi. Nyt tarvitaan kyllä kannustusta kovasti, pari numero 16. Elikkä... Ehdottomasti, ehdottomasti. Siellä selässä matkustaa hyvin tasaisesti. Eiköhän kohdata väliin. Tavallaan se menee niin, että kun Poukko muljattaa Eukotosta, niin se menee niin, että kun Eukot vetäisi kukoon. Hyvä. Kannustus vaan. Sieltä käsittää. Joku puolet matkasta lähtee, mutta ei ole niin yhtä vettä. Oho. Hieno homma. Ylelle kun mennään kanssa. Kyllä niin ihanan näköistä menoa, että siinä 5 metriä mennään, sitten otetaan uusi asento, nostetaan housuja ja happua lasketaan ja niin poispäin, että saadaan kunnon asento tuohon hommaan. Sano oli, että siinä on semmoinen kääntökohta, että lähtevät takaisinpäin tulemaan. Kyllä, kyllä, elikkä jatkako matkaa, että niin tota... Kun silmät sumineen, kato tuossa vaiheessa voi olla, että sitä menee vaan suoraan. No niin, welcome home, going back home. Elikkä viimeistä sikaanista sitten loppu suoralle ja näissä vaiheissa kyllä tosiaan tarvitaan sitten kaikki henkinen tuki. Matka on pitkä, kun se semmoiseksi oikein mieltäytyy. Tänne ei kuulu, että löytyy soittu. Muistan tässä yhtenä vuonna kansanedustaja Teuvo Hakkarainen teki saman suorituksen. Vielä heittämme, mutta kevoissa roikkuu tosi syvällä tuo eukkeen. Meni kevoissa on, että sinilankasta asti on kantanut, sitäkö ne on eli. Tähän kuntien semmoinen malli itseä paremmassa helposti välillä kuolemaan. Sanotaanko niin kuin vanhassa sanalaisuus, että roikkuu niin kuin räppärin persukset? Joo, ehdottomasti. Ei mitään hätää ja viimeistä suoraan viedään, mutta vieläkö monta vaan? Sitten ei pystynyt, ei jaksanut laskea ennen alaspäin tuota eukkoa. Hyvä, hieno!